No morjesta tiskin ja tiskit koneeseen. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Me vittuu. Onpa hieno sormi. No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellurei. Haista vittu! Vitun dorka. Sä oot kyllä yksi kyrvän syyllä. Mene säkin kotiis. Painu helvettiin. Ei jaksa kattoo sun naamaas. Haista paska.
Mene vittuu. Vitun mulkku. Painu helvettiin. Vitu mulkku. Mene säkin kotiis. Haista paska. Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas.